Toinen häntä ylhäällä. Oho! Häntä ylhäällä mori kertoo ja nyt tässä on kunnon kolmia. Joo. Se on parhaillaan siis. Tarjoaa. Koeta nyt siis ymmärtää, että se on vielä kaksi. Se on 10 viikkoinen. Älä yrit, Soini. Soini. Joo. Ota nyt kiinni se sieltä. Ei se nyt kiinni. Se voi menemään. Tää on mielenkiintoisempi. Sidekarvasen ulkonäöstä tykkään kyllä vielä. Ja sit ei tarvitse nyppiä. Joo. Onko se siellä ihan hauskaa, kun siellä tuli kolli? Ja Iitu taas ilmoittautuu tuolla. Nellakin tulee. Nella ei paljon väliä, mutta ei pikkuisen mitään katsoa. Niin, Se on kun Jukankin koirat tulee, niin Nella häipyy johonkin se ei. Niin, kun siellä on penikko. Ees kattoo Nella. Iitu nätisti. Iitu on nätisti. Joo, jänskän näköistä.